Tervehys vuo. Täällä sitä olla keskiviikkopäivässä, kun sitä ollaan menossa. Me ollaan täällä siinä tilanteessa, että lapikone häkkipilikin on nyt auton perässä ja menisin lähteä se isälle viemään takas. Eilen otin tuossa ja huuhtasin sitä painepesurilla enimmät purut ja muut poikkeen. Siitä osi ihan hyvällä mallilla. Aurinko paistaa sopivasti. Joo, eli puut on silloin tehtynä. Täällä on muistona purua ja tuolla on vähän lisää purua ja silippua. Mutta on siellä nyt jonkun verran puitakin. Siihen olisi ehkä justiinsa yksi pino sopinut tähän. Rungon kohdalla on nyt vähän tiukkaa, mutta just. Sinällehän sopivan kokoinen tuli tästä kömmäköstä. Nyt alkaa sitten tuo ympäristön siivous, sillä on lavoja ja muuta kaikkea mukavaa tulla. Vien niitä kunnan varastolle tässä varmaan perjantaina taittaa auki olla, niin käydä viemässä. Saa vähän siistittyä tuota ympäristöä nyt samalla tuosta sitten. Se oli ihan kohtuun mukava tehdä. Hyvä kokoista puuta oli lopulta iso osa mitä siinä oli. Aika lailla joutuisasti kuluki homma puitten osalta. Mutta nyt vähän ovat siellä, saavat rauhassa kuivaa nyt siellä, niin pääsee sitten talvena 2021 polttelemaan siitä puuta sitten. Tosiaan menneen nuuhissa tuo pihan siivouksessa tuossa omaa hetkessä ja siinä on pellinpaloja, katso pellinpalasia jäi ja sitten on lavoja ja muuta puuta vaaraa, niin pitää vie poikkeen niitä. Sitten se pitäisi ruveta melkein pikkuhiljaa venneessä koneen nostamaan paikalle. Pääsis aloittelemaan venneily kauttakin pikkuhiljaa. Mut siitähän ne vaan pikkuhiljaa hommat edistyy. Kaikki näkyy vaan omaa aikansa ottavaa aina. Niin. Mutta onpahan nyt sekki homma kokonaisuudessaan pois alta. Eipä sinä mitään, tämmöstä tällä erää palauttaa aiheessa. Morjes!